Mä kävin ajamassa Kuortaneella sinne merkityn maastopyöräreitin. Kyseessähän on useiden väärinymmärrysten aiheuttama yhteen sattuma, minkä mä sinänsä kyllä tiesin jo valmiiksi. Uusi reitti uudella paikalla. Miten tässä käy? Kato. No niin, Kuortane MTP lähetään. Navigaatio päälle. Ollaan hyvin reitillä. Kuuskutosen ali. Aika laho siltä. Kesti kuitenkin. Tonne oli nuoli oikealle. Kartan mukaan suoraan. No, tästä pääsee takaisin reitille. Seurataan siis enemmän maaston merkkejä kuin karttaa. Mä latasin reitin jälki.fi-palvelusta. Kuortaneen omilla sivuilla oli vain PDF-kartta, jota en tietenkään tulostanut mukaan. Mutta toki mä voin sen kännykällä ladata. Sen kartan perusteella mä tein oma GPS. Jäljen. Mutta siinä näytti olevan eroja tuohon jälki.fi-palvelun reittiin. No nyt oletaan, että jälki.fi:ssä on jotenkin tarkistettu jälki. Reittiselosteen mukaan reitin pitäisi olla helppoa. Suurimman osan matkasta, mutta suosittelivat fat bikea ja jossain kohtaa joutuu tunkkaamaan, työntämään. Aha, nyt mennään oikealle. Suoraan kyllä meni hyvän näköinen polku. Toistaiseksi ollaan menty moottorikelkkauraa. Kelkalla tässä saa varmaan päästä aika kovaa. Näin syksyllä mä oon märkä ja se vähän imee tuota rullausta. Sitten käännytään jotenkin oikealle. Ei ole merkkiä, mutta tuolla on. Moottorikelkkaura jatkuu siis suoraan. Syksyn sateet näkyy.
No, kohta käännytään sinne vasemmalle. Mä en siis ajanut autolla Tampereelta Kuortaneelle pelkästään tämän reitin takia. Mä itse asiassa menossa Pöysää. Pieni ekstra linkki tästä tulee, mutta tekee ajamisesta vähän järjellisempää autolla ajamisesta. Jos katsoo mun kanavan nimen ja sitten katsoo urheiluopiston kohdalta järven toiselle puolelle, zoomaa siihen niemen kärkeen, niin ymmärtää ehkä miksi mä täällä joskus liiku. Aika vähän nykyään, mutta joskus täällä on tullut käytyä. En ole siis koskaan asunut siellä Hiironniemessä. Kyllä tää pientä ylämäkeä on koko ajan. Jossain kohtaa täytyy tulla alamäkeä. Täällä Pohjanmaalla ei ole isoja jyrkkiä ylämäkiä, mutta myös pientä nousua. Siinä on näköjään vähän isompaa nousua. No ei sekään jyrkkää ole. Olihan siinä nousu, vaikka Pohjanmaalla ollaankin. Nousu oli loiva, niin on laskukin. Jaha, täällä on joku tiesulku. Varmaan autoilijoita varten. Siitä vasemmalle. Kelle. Toinen ura on parempi. Nyt ei tiedä missä kohtaa kannattaisi ajaa. Kovin isolla kulutuksella se ei näytä oleva. Siellä oli semmoista mutaa pohjalla, joten ei se ainakaan märkää aikaa kovin isoa kulutusta kestäkään. On tässä kuitenkin pyörän jälkeä. Joku on tommosella XC-renkaalla ajanut ja sitten on vähän järeemmällä renkaalla. Mulla itsellä maksis rekonit, niin ne on varmaan sitten puolesta välistä. Tätä osa jäljistä olla kyllä moottorikulkuneuvojen jälki. Upottavan pehmeitä. Ei kulje mihinkään. Kartan mukaan mennään suoraan. Ne on varmaan ne sinivalkoiset nuolet, mitkä on meillä pyöräilijöitä. Maastopyöräily on vähän semmonen laji, että tää vaatis väestöpohjaa. Riittävästi kulkijoita. Tämmöisellä pienemmällä paikkakunnalla, jossa nyt on tommonen urheiluopisto. Ehkä tää merkityn reitin rakentaminen on ensimmäinen vaihe. Aika tiepainotteistahan tää on ollut nyt toistaiseksi.
oli tässä muutama maastopyöräilyksi luettava tai sinne ylläpitävälle taholle terveisiä. Toi tommonen heinikkoinen pätkä, jos sen kävis meitä samassa raivaossa, hala siihen heinät pois, saisi yhden ura, mitä sitten kaikki noudattaisi. Mutta muuten, merkinnät on ollut suht ok, ei täydelliset, mutta riittävät. Ja sitten toi jälki, GPX, pitäisi julkaista. Ei sillä paperikartalla maastopyöräilijät enää nykyään aja. GPX voi ladata vaikka tosta linkistä, tosta mun video descriptionista. Gravel-pyöräilyhän täällä olisi hoivat maastot. Eli paljon soratietä. Pientä korkeuseroa, mutta ei liian raskasta. Semmoisen gravel-reitin tekeminen kuortaneelle olisi helppoa. Sen ylläpito olisi lähinnä viitotusta, koska gravelilla ajetaan tietä. Tai sitten näitä helpoimpia polkuja. Tähän mennessä reitillä on ollut yksi kohta. Se heinikkopätkä, mikä kaipaisi raivaussahaa. Niin en ehkä ottaisi gravel-pyörää. Kyllä siitäkin gravelilla läpi pääsee, mutta maasturi oli siinä kohtaa mielekkäämpi. Toisaalta on tullut yrityksen viihdepäivää, missä pyöräilijät ei ole niin kokoneita, niin on ihan ok reikki. Jaha, entäs sitten? Käännytään vasemmalle taas. Tää näyttää hyvältä. Traktoriurasta syntynyt polku tämäkin, mutta tää oli maastopyöräilyä. Ei vaikeeta, mutta maastopyöräilyä. Oho. Onkohan se syvä? Näyttää aika syvä. Mulla on kesäkengät. Ei pidä vettä tosta päältä. Hengityksestä päätellen tää nousee. Talousmetsäähän tää on, mutta tämmöisessä on mielestä mukava linkkua siltikin. Mä itse asiassa odotin enemmän tämmöstä suomaista. Parista märästä kohdasta huolimatta se oli reitin tähän asti siistein osuus. Hetkinen. Täällä pitäisi olla joku taukopaikka. Nähdään sitten sekin katsomassa. Reitti lähti tuosta jo suoraan urheiluopistolle.
Kanuunalampi, 0,3 kilometriä. Pömmärkien kohtien hyvihellä ajotapa johtuu siitä, että mä kuskaan tätä pyörää auton sisällä. Mitä puhtaampana mä saan tämän pyörän takaisin autoon, se vähemmän mun täytyy imuroida kotona. Se on varmaan nyt tämä. Kanuunalampi. Kammet vaakaa, renkaiden tekstit. No mä oon päättänyt, että renkaiden tekstit on noin rekon tekstit. Sitten otetaan laaja kulmakin. Sitten mulla pitäisi olla evästä. Tää video ei oo kaupallisessa yhteistyössä kenenkään kanssa. Jätetään Lipola Keksin brändi näyttämättä. Tää ei siis myöskään ole missään yhteistyössä Kuortaneen urheiluopistosäätiön kanssa. Kunhan nyt vaan itsekseen ajele. Pyörä on toiminut hienosti. Ohjaajalaakerikaan ei nitise. Mä ostin just Canyonilta uuden ohjaajalaakeri. Vanha aika ruostein, mutta siinä ennen kuin mä tilasin sen uuden ohjaajalaakerin, niin mä tungin laakerin ja laakeripesät, tai itse asiassa laakerit täyteen vaseliinia ja laakeripesiin asennusrasvaa. Se on nyt toistaiseksi toiminut. Renkaat just pisti uudet Maxxiksen rekonit Exo Plussaa. Tälle retkelle olisi kyllä riittänyt ilman Exo Plussaa, mutta se on hyvä, että on vähän tukevampaa rengasta. Rekonihan on kuitenkin aika pieni nappulainen kummi, että se menee hyvin tielle ja tuommoisessa kevyessä maastossa. Ja nyt kun nappulat on vielä terävä kulma siinä, niin pitokin on hyvä. Noniin, välipalapatukko syöty. Noissa välipalapatukoissa on ikävää se, että ne tarvitsee tosi paljon vettä. Nyt mä en juonut syödessä yhtään. Mun hampaan välittää näistä patukkaa. Täytyy juoda vettä, että saa huhdeltua hampaat puhtaaksi. Sitten kohti urheiluopistoa. Oli varmaan puolet retkestä tässä. No niin, urheiluopisto 8.1. Mut se lienee joku latureitti. Aloitetaan tänne, joo, tuolla nuoli. Taas mennään tämmöstä traktoriuraa. Siitä olisi voinut vetää keula ylös täysin vaan. Pientä siivousta saisi ylläpitoporukka käydä tekemästä. Mikähän täällä oli jotain erimielisyyksiä reitin käyttöluvasta. Ilmeisesti maapohjan omistaja vaihtui. Tuntuisi, että maaperä on aika hiekkapitoista. Tähän tulee hyvä jälki. On mukava ajaa. Tällä kohtaa kulkijoitakin on varmaan ollut, kun heinikossa on tämmönen selkeä ura. Reitti viettää alaspäin. Polkki.
siitä olisi pitänyt kääntyä. Ehkä ton pienen koukkauksen voi jättää väliin niin kauan kuin tää ajokelvoton. Talousmetsässä kulkevat maastopyöräpolut, niin niissä on aina toi ongelma, että joskus sitä puuta käydään hakemassa pois. Ja sit se polku menee hetkellisesti pilalle. Olisi varmaan tosta tullut takaisin tielle. Joo, nuoli eteenpäin. Ja sitten taas. Oi. No, tuolta reunasta pääsee. Täältä on toi häksäirengas tyyppikin ajanut, jolloin kaverina toi Maxis Minioni. Rengastettu kaveri. Aikamoista velli. Nyt mun pitäisi olla tuolla. Aikamoinen vallihauta tässä. Pääsin yli. Siinä on paskyltti, että mitä siitä jäljellä. No, kyllä se traktorikuskikin, joka tossa on käynyt kääntymässä, niin on sekin kirannut. No, tais mennä jarruihinkin jotain. No, nyt päästiin polkumaiselle osuudelle. Pyörärenkaat on ihan täynnä tätä. Mutta toisten pyöristäkin lennäille näyttää muita paikkoja. Ei tommonen pieni vesilammikossa möyrininen ainakaan lisää mutaa saa tarttumaan. Ennen osa siitä liukenee pois. Tässä kohtaa huvittaa, että jos on muutaman kilometri sitten väistelin niitä märkiä kohtia. Jaha. Tää keskikohta siistein aja. Noissa lammikoissa voisi yrittää liottaa renkaita, mutta siltä pohjalta tarttuu uutta niin paljon, että taitaa olla parempi ajaa tässä keskellä. Sitten varmaan mennään. Tänne meni noin toisetkin pyörän jäljet. Kesällähän noin mutavellikohdat todennäköisesti on ihan kuivat. Tässä on musta multaa, missä voi hyvin ajaa. Sitten käännetään tänne. Niin, keskellä oli hyvä linja.
polun pohja kantaa taas hyvin. Eli rullaa hyvin. No, joku tämmönen traktoriurahan tää on. Metsäpohja on mitä ilmeisemminkin hiekkapitoinen. Joten tässä on hyvä ajaa. GPS näyttää pikkusen eri linjaa, mutta viitotuksen mukaan menen oikeuta linjaa. En oo kaukana. Ja se on varmaan GPS-offsetkin ongelma. Ehkä se on tässä keskellä kuitenkin paras. Viitta näyttää vasemmalle, kartta näyttää suoraan. Suoraan en kyllä mene mitään. Ja toi toinenkin pyöräilijä on ajanut tänne päin. Onhan tää mun Garmini hengissä. Pysähtää se. Noin, matka jatkuu. 16 kilometriä. 17 kilometriä kohdalta. Mutta onko mä reitillä? Enkä taida olla. No, toisetkin pyöräilijät ajanut tonne. Jonkun käännöksen mä missasin sen Garminin temppuilun takia. Mutta olisiko tää nyt oikea linja? Joo. Niin joku kulma tossa meni väärin. Mutta ihan polkumaista osuutta pitkin pääsin takaisin reitille. Ja sit nuolen osoittamaan suuntaa. Ollaan ainakin reitillä. 400 metriä seuraavaan käännökseen. Pientä renkaiden puhdistusta. Noin. Kohta kääntyy. Tuolla on nuoli. Mennään vasemmalle. Kantatie 66 on tässä ihan vieressä. Lasketellaan takaisin urheiluopistolle ja sitten tää pieni 20 kilometri ulkoilu tälle päivään on valmis. No, reitti on aika helppo. Maastopyöräreitti soveltuisi semmoiseen lajiin tutustumiseen tai firma virkistyspäiville vuokrapyörillä, sähköpäteillä ajettavaksi harrastelijalle. Ei nyt paljon anna. Kortaneen seudulla trailmappi, HSM-karttamerkinnät on aika harvassa. Reittiä täällä olisi, mutta ulkopaikkakuntalainen ei niistä tiedä. Maapohja täällä Kuortaneella on monin paikoin suotuisaa maastopyörälle. Toki noita suokohtia on, ne pitää osata välttää. Mutta pääosin metsä on tuommoista aika kivipitoista pohjaa, joten siinä on mukava ajaa. Nousut ja laskut on aika loivia, jyrkät osuudet on lyhkäisiä, ajettavaa kuitenkin löytyy. Tuo 20 kilometri reitti ei nyt tosiaan ole sen arvon, että kannattaisi hotellijoita puukata. Jos on näin muuten vaan liikkeellä,
niin sitten tämä toimii ihan hyvin tämmöisenä pienenä aamulenkkinä. Pari reittimerkintäkohtaa oli vähän ongelmallista, mutta pääosin merkinnät on hyvät. Siitä bonusta järjestäjälle. Se yksi mutavallihauta, se on ikävä. Eipä sille oikein mitään voi. Se maanomistajakin varmaan kirannut sitä. Noin, ollaan perillä ja... Tää oli tämmönen ajelu. Kuortane MTP urheiluopistolta 20 kilometriä. Se on morjens.